tuntuu, että sulla on jotakin meille kuuluvaa. Ai täinkö te haluatte? No mitäs luulet? Sä oot siis Piikki. Joo, Pena. Siis Piikki vai Pena? Ihan miten haluatte. Ei tässä nyt vaan tänne. Salkku. Tiedät toi porukoi tässä. Se on parempi mennä perille, koska me tiedetään missä asut. Ai niin joo. Arska lähtee messiin. Ei se Piikki ollutkaan niin kova jätkä kuin mä luulin. Jaa. Katso sitä eteen. Tosit itse vähän eteen. Niin. No eiköhän lähetä menee. Hei jätkät! Mä oon Piikki. Mä tulin hakee mun rahoja. Tässä on varmaan käynyt joku pieni väärinkäsitys. Mä voin sanoa sulle. Sä sylje mun naamalle! Pena. Anteeksi, mitä sä sanoit? Me annettiin sun rahat jollekin Penalle. Siis te annoitte mun rahat jollekin hemmetin Penalle. Teillä on tasan 2 kuukautta aikaa hommaa ne rahat. Tai mun porukat tekee teistä kummastakin jauhelihaa. Eikä aineita tipu. Onko selvä?